Minun nimeni on Marko Virtanen, toimin Destia Oy:llä Serkanspora Allianssissa kalastamasta Pasilaa hankkeessa mittauspäällikkönä. Vastuualueena ovat olleet tietomalliasioiden hoitaminen työmaalla, laadunvarmistustyöt, määrälaskennat, drone-kuvaukset. Tänne Pointscanea jakamaan reaaliaikaista tilannekuvaa eri suunnitteluohjelmiin, tilannekuvanäytöille sekä maastonmittausosastolle auttamaan viikoittaisen työmaan tilannekuvan hahmottamista ja eri suunnitelmadokumenttien ja tietomallien yhteensovitusta keskenään ja ylipäänsä työmaan yleiskuvan hahmottamista auttamaan. Käyttämällä Pointscanea olemme ratkaisseet eri tekniikkalajikohtaisten suunnitelma-asioiden yhteensovitusta ja saaneet tehtyä lisäsuunnittelua ilmakuvien ja pistepilvien avulla, jotta saadaan suunnitelmat yhteensovitettua nykyiseen maaston pinnanmuotoihin.